Mä sanon aina, että mä käytän pyöräilyä tekosyynä matkustamiseen. Ja käytännössä se oikeastaan onkin ehkä se paras puoli siinä. Niin mun mielestä hauskinta pakata oikeasti pyörä ja lähteä reissaan sen kanssa, kun treenaa, on siinä kunnossa, että jos sä haluat mennä jonkun mäen päälle, sä voit mennä sinne. Ei tarvi miettiä sitä, että no mut jaksankohan mä, pystynköhän mä. Ja niin, sit se voi ajaa jopa vähän kelloakin vastaan.